Mulla ei taida olla yhtään tekemistä. Nyt mä tiedän. Mä menen soittaa Abille, että voiko se olla. No kai sitten joku toinen kerta. No mä menen katsomaan, onks keittiössä mitään sapuskaa. Tässä on keittiön ovi. Typö tyhjä. Mitä? Voi, ei oo ruokaakaan. On kauhea nälkä. Pitäisköhän mun kokata jotain? Varmaan. Hei, mutta eikös meillä ollut kokkikirja? Kokkikirja. Katsotaanpas. Voisin tehdä tuota. Haukku. Ai, sinullakin on nälkä. Voisin minä sinullekin jotain antaa. Hau. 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 Hetkinen, katsotaanpas vielä vähän tuota kirjaa. Enpä tiedä. Siinä on jotain, jota en halua. Nami, näyttääs hyvältä. Munakkaa ja maitoa. Maito ja munakas kuulostaisi. Kuulostaisi tosi hyvältä. Bongon pasta. Nami. Enpä tiedä. Paluukarhun kalavokki. Mainio maailman takosalaatti. Ei. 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 Mitä minä sitten syön? No. Enpä tiedä. Ai niin, nyt tiedän mitä syön. Syönnin jälkeen. Voi että ja tulipas syötyä ainakin. No niin, nyt minä ainakin menen vähän lepäämään. Ei teekään mieli tehdä kamalasti mitään.